Moi kaikki, mä aloitan YouTuben nyt ja mä aloitan tekemään kaikkea pelivideoita. Nyt nämä ekat videot, kun täällä vitsin mieni oli äänellä, mutta joskus sitten mä otan ne pois ja... Niin mä teen nyt vielä tällaisia pelivideoita, mutta joskus voi tulla ihan niinku ulkoilmastakin videoita, en mä osaa selittää, mutta... Niin joo, mä myös voin tehdä Minecraft-videoita ja tehdä oman SMPn ja kaikkea sellaista. Ja mulla ei saata nyt hetkeä tulla videoita, koska mä yritän tehdä näitä mahdollisimman hyvin, joten... joo, mutta... Mä menen nyt tekemään jotain muuta, joten nähdään sit. Okei, me ollaan rakennettu tällainen vessa. Tai no, hän on rakentanut. Ja käykää seuraa TikTokissa. Soikot. Ja sitten, olikohan se joku Soiko YKK, ehkä joku sellainen. Finns ni erfalavi Soiko YKK, kun mä menen nettisekätte? Ei tarvii Soiko YKKta, koska hän menen nettisekätte, mut käykää seuraa Soikot. Mäkin on siellä, eihän muomalla äänellä. Joten, voi näyttää vähän, mitä me ollaan rakennettu. Joten me ollaan rakennettu tällainen rata, tällainen jäärata. Ei taida toimia ihan hirveän hyvin tällä hetkellä, tästä tulee vielä paljon isompi. Sinne meni. Niin mä yritän tehdä eri peleistäkin videoita ja kaikkea sellaista ja sitten vähän niinku joskus on vähän, siis kun on vähän vanhempi, niin voin tehdä oikeassa elämässä niinku videoita. No niin, eri seuraava video voisi tulla sitten, kun saan vaikka 10 tiloja ja niin nyt te näette mun kaverin. Se tuolla leikkii, jota